Nice. Se oli nätty. Oho. Vittu mikä bängeri. Holy shit. Mitä me voitais sekoittaa? Oi mikä pelaus. Ylä-älä, ylä-älä. Jos. Ja hän hoitaa yksin vittu kaikki. No, vittu saatana irti, saatana minun pallostani. Haloo. Ihme air dribble breakout. Veteraani. Kiitti. Me en nähnyt vittu mitään, mitä tossa tapahtui. Mulla oli kamera jossain ilukkoa tossa mä et sait. Miten päin tää auto nyt pitää olla, hei? Ei mä oon jo täällä puolustuksessa. Sä oot niinku puolustanut ja hyökännyt 3-4 kertaa sinä aikana, kun mietin, että miten päin autot renkaat on. Se on totta. Mä oon silleen, että hetkinen, miksi mun sivupeili on maassa? Toinen nois tekee video, se on sata varmaan. Onko mun elämäni hienoin maali? Koitin jättää sen maaliin. Kun mikään ei riitä. Post Malone. Vittu mikä ohjaus. Oli kyllä. Wow. Vähän pöllösi. What the fuck? Heippa! Kato tää vito bängeri. Vittu ne on. Mikä save? LPG community vaan. Ne vaan on. Jesus! Ei vittu! Kyllä se meni sinne kuitenkin ja saatiin syöttämistä. Huijaa. Tää oli vittu hieno. Jos ois jäänyt tota... toiselta... Ja siitä vielä muuttuu! Hai! Heippa! Moikka moi! 144. Sitten ne jää tänne, on täällä välissä ja kärpäset, niin nyt tuo ulkona. Perkulle ku siellä. Nä. Tee. Se on ihan siistiä.